Moikka ja tervetuloa! Tänään olisi vuorossa elokuun 30-syyskuun 5. Ja tänään mä ajattelin käyttää tätä Indigo-tarrakirjaa. Ja mä ajattelin myös käyttää tämmöstä... mitä tää nyt on? Askartelupaperia, pahvia joka tapauksessa. Ja mä ajattelin nää peittää ihan kokonaan tällä. Joten mitataas nää oikein kokosiksi. Tosta. Ja tuolta. Toivottavasti se on suorassa. Sitten vielä toi. Eiköhän se oo. Tuliko siitä? Ihan toi paperileikkuri ei ole kyllä mikään paras. Se meni näin vinoa. Mut ehkä mä pärjään, jos mä laitan sen... Voi että. Jos mä laitan tänne vaikka jonkun vasileivi. No. Katsotaan. Sitten tää toinen puoli. Kuinka katsoo, että se on suorassa, niin silti tää jotenkin leikkaa vinoa. Katsotaan, menikö tää. Tääkin meni ihan vinoa. Toi ei oo kauhean hyvä. Mutta sitten tehdään niin, että täällä on näitä. Valitaan oikein ja laitetaan tonne sivuille. En olisi sitä halunnut kyllä tehdä, mutta ei voi mitään. Okei, eli vaihtoehdot on tässä ja tossa. Ja niitä tarvii kaksi. Joten nämä ei kyllä taida riittää mikään tällä sivulla. Tämä tai washi tape. Tässä mä en tiedä riittääkö nääkään. No joo. Mietin, että mä en viitti näitä ottaa, kun nämä on kans vähän tommosia pilkullisia. Et joko toi tai toi. Mä en osaa päättää. Laitetaan noin. Mutta ihan ekan nää pitää teipata kiinni.
joo. Noin. Ja sitten tämä. Mä katson sen suoran puolen ja laitan sen tähän. Noin. Ja sitten, mistä tänne on tullut jotain pölyä? Sitten tänne. Se jäi vähän vajaaksi. Ei haittaa. En tiiä. No, ehkä se tästä menee sit kun laittaa muitakin. Mutta nyt. Nyt kun ei oo tota mitään mihin kirjoittaa, niin mä tarvin täältä. Laatikoita. Tätä taas mä voisin ottaa tämän tähän esille. Ja mä voisin täältä ainakin pari tollasta käyttää. Ehkä pari tällaista. Sitten tarvii näitä, mutta katsotaan eka nyt nää. Tuossa näitä. Toi ja vaikka tää. Tämmönen iso laatikko. Tää on toi. Tänne viikonlopulle.
Sitten otetaan näitä luultavastikin. Joo. Nyt vaan mietin, että haluanko mä ottaa vaikka näitä vaaleansinisiä. Luultavasti joo. Ja nyt mä mietin, että laitaks mä sen vähän ton toisen päälle vai näin. Näin ei mahu kyllä sit niinku välttämättä vierekkäin. Ei se mitään. Laitetaan tähän. Noin. Itse asiassa mä laitan tän viikonloppuboksin. Jo tänne. Noin. Sitten voisin tän laittaa tän kanssa tohon. Laitaas toi. Vaikka tähän. Noin. Sitten voisin tänne kattoa. Jonkun NS-koristeellisen tämmösen. Onks vaan noi sivut, missä niitä on, vai oliks täällä muualla? Ai, täällä tainnu olla muualla. No joo, tossa. Itse asiassa mä otan sen, kun se sopii noihin väreihin. Ja toi. Mä oon nyt vähän, että mitä mä tänne teen. Haluaks mä edes tota? Tommosen toisen mä voisin tänne ottaa. Missä ne voi? Täällä ei oo sitä, mut on tommonen. Mä otan tältä puolelta ton. Ja laitetaan se vaikka tuohon perjantaille. Noin. Ja. Laitan toi. Mä en huomannutkaan, että oli tydyy, mut ei se haittaa. Tää tähän.
aika samoilla kohdilla. Ei voi mitään. Toi. Laitan sen vaikka tohon. Ei kyllä tiedä mitään, mitä mä nyt teen. Lauantaille. Noin. Joo, ja tää tähän. Noin. Sitten. Se tyhmältä, kun tossa on nyt niin paljon. En mä tiedä. Laitetaan silti. Noin. Täällä ei ole nyt sunnuntaille mitään. No, korjataan se kohta. Tän nyt tänne alas. Ja taas toi. Tohon. Toisen kanssa. Tohon. Tää on vinossa. Mut ei voi mitään. Katsotaan, mä otan näitä pieniä. Ja mä laitan tohon. Sekin on vinossa. Ei voi mitään. Tästä ei kauhean hyvin nouse noi tarrat. Sitten mä otan täältä vielä toisen tämmösen pienen samanvärisen. Ja laitetaan se tänne sunnuntaille. Vaikka tohon kohtaa. Lähteekö? Hyvä. Noin. Huhhuh, onpas tää. Mitäs sitten? Tää voisi olla ihan hauska. Se ei taida ihan olla, mutta melkein. Katsotaan, jos se saisi tohon noin hyvin. Joo. Katsotaan, onko samaa väriä missään muualla. Tossa, mutta sitten se tuo ton ihme vihreän.
taas tää tonne sivuun. Oi ei. Joo. Tuossa on sitä väriä. Tässä. Otetaanpas toi. Laitetaan se tänne sunnuntaille, kun siellä joku toi. Yksi tommonen. Otas laitan sen näin päin. Sitten mä otan tästä vielä pitlääns, mikä on se sama väri ja itse asiassa sama teksti. Ja mä laitan sen tähän isoon. No. Noin. Tehdään toi teksti tuolta tällä vaaleanpunaisella. Viimeksi kun mä tein indikolla, niin mä laitoin niitä vaaleanpunaisia kukkasia. Mä en tiedä mikä tässä on, että vaaleanpunainen ja sininen, ne täytyy yhdistää. Ja mun tekisi mieli nytkin laittaa niitä vaaleanpunaisia kukkasia. Mä en tiedä, onks niitä enää mulla. On vähän. Pitäisikö? En tiedä. Nämä sinisetkin olisi ihan. Jaa. Onks täällä muuta? Tommosia vaaleanpunaisia. Nää siniset vähän kiinnostelee kyllä. Kokeillaan.
Joo. Tuossa on tommonen pieni. Näitähän ei ole siis kuin ihan muutama vaan tässä. Joten mä katson näille hyvät paikat. Tää menee tähän. Joo. Noin. Nyt mä mietin, että kun noit on noin vähän, että pitäisikö mun yhdistää näiden kanssa. Tai näiden kanssa. Katsotaas. Ei, ei ollut hyvä. Ja siis, kyllähän mä tähän vaaleanpunaiselle paperillekin voin kirjoittaa. Ei siinä mitään. Mut joo. Mä luulen, että tää on nyt tässä valmis. Vähän erilaista, mitä normaalisti tekee. Ihan kiva. Mut joo. Kiitos, jos katselit tänne asti ja nähdään taas. Moikka!